Moikkuli! Mä oon Immu ja tää on Immun tuomio. Tänään aiheena Martina Aitolehti ja mustat lamput, Petrus Pennanen ja piirilevyn puhdistusaine, Stefun palauteboksi ja alatalja kuiskaaja. Martina Aitolehti on pyrkinyt eroon salarakasimakostaan, nyt ilmestyneellä Taistelija-kirjallaan. Entisenä vapaa-ottelijana innostuin kovasti kirjan nimestä, koska ajattelin, että Martina kertoo meheviä yksityiskohtia parhaista matseistaan. Lukukokemus oli kuitenkin pettymys. Miksi Martina et kertonut kaikkea? Mä olisin halunnut tietää, miksi Esko pakeni sua pääveressä pitkin Mekelinin katua. Natsasko hyppypolvi vai annoitko hedarin? Entä millä tekniikalla yritit hapettaa Sofia Belorfin Kaisaniemen festareilla näyttävän tonttiin viennin jälkeen? Olisitko hakenut anakondakuristusta? Ellei se tyhmä poke olisi tullut väliin. Entä minkälaisilla blokeilla sä torjuit Stefun räkäklippit, kun se alkoi eräänä maanantai-aamuna syljeskelemään sua naamaan Hangon huvilalla? Taistelijana sä oot jo veteraani, vaikka uran alussa tuli pahasti kuokkaan. Muistan nimittäin elävästi, kun me kaksi tavattiin ensimmäisen kerran 2000-luvun alussa. Me oltiin molemmat baarikärpäsessä töissä. Mä olin pokena ja sä olit blokkarina. Sä seurustelit sellaisen wannabe-gangsterin kanssa, jolta oli nyssäkkä hävinnyt. Se syytti sua siitä ja lopulta veti lamput sulta mustaksi. Muistan hyvin, kun juteltiin tästä asiasta. Sä juttelit mulle takas baarin peilin kautta. Sulla oli jo tähden elkeä silloin. Ja tähtihän susta sitten tulikin. Kirjassa Martina myös paljasti, että harrasti lumputtelua, kun oli avioliitossa Esko Eerikäisen kanssa. Petikumppaniksi, vai pitäisikö sanoa toilettikumppaniksi, valikoitui eliittiveturi Stefan Terman. Tapahtumat traumatisoivat Eskon pahasti, sillä nykyään hän pitää hametta ja lakkaa kynsiään. Onneksi tarinalla on onnellinen loppu. Esko on nykyään suosittu radiojuontaja ja kuuluisa TV-kasvo. Martinan ansiosta Eskolla on sellaista Conchita Wurst-maista karismaa. Martina myös paljasti, ettei ollut rahan takia Stefun kanssa, vaan joutui elättämään Stefan Termania. Mä en tiennytkään, että Dazzling Ladies oli tollanen rahasampo. Monilahjakkuus Martina kertoo kirjassa myös, että hän oli todella lupaava raviohjastaja. Mutta ura katkesi hevosen dramaattiseen kuolemaan. Martina, pyyhi kyyneleet! Mulla on sulle iloisia uutisia. Se heppo on elossa. Se vaan lähti sulta lapasesta ja juoksi toiselle laitumelle. Tuomio! Martina, kirjoitat liitutaululle 200 kertaa Esko on ystävä. Ei mikään pistepallo. Olen seurannut ihmetellen miljonääripoliitikko Petrus Pennasen sometoilailuja. Ei voi kun todeta, että kyllä ihminen on tapojensa orja. Muistan, kun tämä jätkä tuputti jo 20 vuotta sitten Stadin klubeilla tytöille lakkaa. Harmaantuneista hapsistaan huolimatta, Petrus Pennanen on vakava haastaja Stefan Termanille. Hänellä on enemmän fyffeä ja paljon kovemmat kamat. Petrus on ydinfysiikan tohtori ja uuttera tutkija. Kyllä tolla koulutuksella pitäisi tietää, ettei piirilevyn puhdistusaine ole juotavaksi. Oletteko te muuten nähnyt tämän ydinfyysikon Walking Dead-videon? Piraattipuoleen prinsessa Ruusunen yrittää övereissä avata ovea. Se oli kuin jotain v**on keijukävelyä. Melko onnellinen kuosi äijällä, noin niinku puoluepomoks. Näyttelijänäkin sä voisit onnistua. Äijä olisi loistava Reindeer Spottingin jatko-osaan. Tämä kuosi Gandalf harrastaa myös naisten kaltoinkohtelua. Roosa Rakas on nimittäin paljastanut somessa, että turvakoti on tullut tutuksi. Roosa tuli kuitenkin järkiinsä ja jätti Petruksen. Nykyään hänellä onkin kissan päivät entiseen elämään verrattuna, sillä Roosa paljasti lähteneensä Sveitsiin seksityöläiseksi. Tuomio! Mä määrään sut, Petrus, lyömätön linja kurssille sekä korvaushoitojonoon.
Immun tuomiosta on tykätty todella paljon. Erityisesti mua lämmittää, että mä oon saanut ihan ihka oikeaa fanipostia. Stefan Terman on myös nähnyt ohjelman. Hän yrittikin soittaa mulle Instagramin kautta, mutta mä nukun aamuviideltä. Stefun iloinen videotervehdys tuli myös mulle mutkien kautta perille. Hangon pokerran oli varmaan valvottanut muutaman päivän, koska olemus oli aika riutunut ja iholla oli kalmakka hiki pinnassa. Eliittiveturin leuat läänteli aika pahasti. Ihan kaikesta en saanut selvää. Mun pitääkin ottaa yhteyttä Sörkkään, Alatalia Kuiskaajaan. Se saa suomentaa sen videon sisällön mulle. Tack för feedbacken! Det finns lite sommar kvar. Tuomio. Äijä on toistamiseen tuomiolla mun ohjelmassa, joten kakku kovenee. Sut laitetaan Andy McCoyn kanssa samaan lasarettihuoneeseen lepositeisiin, laulamaan Hanoi Rocks -klassikoita, kunnes alkaa taas Sober Life maistumaan. Siinä kaikki tällä erää. Ensi viikolla uudet uudet. Se on moikkuli vaan!